Nyt olemme Irvetas ja keräämme lomakkeita. Koska Hagrid tarvii rahaa, että se voi ostaa lisää kaljaa. Rasvalimpua. Noin! Niin seuraavasti ilmestyy Miksi vuonna lomakkeita tuo keskelle tai lattioita? Vasta pestyy lattioita. Niin. Tärkeitä lomakkeita. Miksi pitää olla joku 15? Harva kesä kerätään. Tämä on paras peli, Ei. jos ette ole huomanneet. Ei, anteeksi. Wow! Jee! Ihanaa. Sinne menee suikka, koko paikan kuikka. Wow. Kaikki on punaista. Ei taas. Nyt. Kuvan sitäkin. Hei, herra Potter, taidatte olla aika hyvä keräämään solmuja. Mitä solmuja? Äsken se oli sirppi. Sirppejä Niin. ja sulmuja. Saatte ne esiin-ohjaamalla ottaa sitten varovainen. Kaivoksissa on palkkio. Minä itse. Paulua ohjataan Anne. Jee! Saatana vittu. Vuoristorata minipeli.